Keitele. Eka stoppi tulee olemaan tuolla Petäjäkylässä. Joo, Petäjäkylässä. Ja sieltä sitten huomenna matka jatkuu kohti pohjoista, mutta taas täältä Keitelee. Vittu, täällä ei ole mitään nähtävää. Tää on... Ohittakaa tää jos mahdollista. Tää on ihan paska. Petäjäkylä ja eka stoppi tässä matkalla. Ja tultiin tohon parkkiin. Laittunut kun 4,5 kilsaa. Mä tajusin, että voi vaan. Mun vaelluskengät jäi himaan. Huomenna sitten etsimään vaelluskenkiä ja jotenkin vitun nihkeästi lähtenyt tää reissu käyntiin. Toivotaan, että tää paremmaksi tästä muuttuu. Kyllä mä uskon, kun vähän tulee maisemaa ja toi tylsä osuus, suorat tiet ja moottoritiet sun muut niin loppuu, niin toivottavasti. No niin, nyt ollaan käyty saunassa ja pesty vähän matkailupölyjä veke. Huomenna lähdetään etsiä mulle kenkiä. Vittu, et vituttaa vieläkin. Vaikka nyt naurattaa, että tässä on vituttaa oikeesti sisällä niin paljon, että ei oo tosikaan. No niin, tultiin tänne sieltä kenkäkauppaan kattoo näitä kenkiä ja myyjä lähti just varastoon kattoo kokoja mulle. Et toivotaan, että tää on, että tässä olisi ihan makeitakin kenkiä tiedossa. Katsotaan. Jossain Kiirunan lähellä Ruotsissa, noin 200 kilsaa Kiirunasta. Tämmönen taukopaikka. Täällä tosi heikosti on mitään taukopaikkoja tuon Kymppitien varrella. P-alueet on kyllä, niihin mahtuu hikeä yksi ainoa auto ja ei siellä oikein voi tehdäkään mitään. Näille mestoille ekaksi yöksi. Ollaan ihan just Lofoteilla tossa. Noin painettiin 1000 kilsaa aivan jäätävän kovaa vauhtia. Mutta kannatti hienoon eka yön mesto. Virpi lähti tonne rannalle jotain simpukoita etsimään ja en tiedä, katsotaan nyt kun se tulee, niin sit tiedetään, että jäädäänkö vai eikö jäädä tänne. Mutta tämmöstä. No niin, tänne jäätiin ja viereen saatiin saksalainen pariskunta. Katsotaan nyt mitä tästä oikein tulee. Toka yöpymispaikka. Siinä Virpi. Vähän kameraa laittaa, joku aletaan ottaa kohta vähän ilta-aurinkokuvaa tuolta. Laskee tänne, niin saadaan hyvää settiä.
Tuolla se jossain nyköttelee ja kuvailee. Tämmöstä täällä Norjassa näitä on aika paljon ja me ollaan siellä täällä valittu pysähdyspaikkoja, että missä ollaan jotain kuvia otettu. Että ihan jees. Kevyt turistikelevä. Nyt ollaan Eurooppa 10 päätepisteellä Oossa. Tää loppuu ihan yllättäen. Tää on tämmönen itse asiassa parkkipaikka, mihin tää loppuu. Tää on vittu mystinen homma, mutta näin se vaan Eurooppa 10 räpsähtää tähän ja that's it. Tää on joku retkeilyalue ja paikkana on. Ollaan täällä Lodningenissa ja ollaan tultu tuolta Lofoteelta ja nyt olisi tarkoitus jatkaa tästä pohjoiseen aina tonne Skippoon asti, josta sitten tullaan käsivartta pitkin alas. Täällä me sitten oltiin yötä ja tää hinta oli 1055 € 2 hengeltä yö, eli 111 € noin. Ja sitten aamupala oli 100 kruunua henkilö. Rekkariin vähän rykkihotellissa, mutta jatkaa matkaa pohjoiseen. Kohta ja kannattaa Rekonen aika normi. Vähän ehkä viileämpi, mitä suomalaiset on tottunut. Jäähtynyt tässä näin pikkusen. Näillä mennään. Harstadissa ollaan nyt ja lähdetään tänne altaan päin. Mennään sitten sillä että päästään käsivartta pitkin tulemaan takaisin. Mahdollisesti yövytään yksi tuossa teltassa ja ehkä yksi mökissä täällä Norjan puolella vielä ja sitten ehkä kilppareilta jotain. Ja sitä riseekö vittu jännittää niin paljon. Pari merikotkaa matkalla nähty, mutta eipä kuvaa. Mä olin just tien yläpuolellakin varmaan nostetta pikkusen tosta mustasta tiestä, mutta tosiaan takan tuli autoon sen verran, että ei voinut jäädä sen tien poskeen ollenkaan. Mutta eiköhän noita tossa matkalla vielä tule. Matkalla Tromsøhön. Saa nähdä miten käy
Nyt ollaan levähdysalueelta, se ei pitkä matka enää Tromsøhön. Ja tää on ihan jees. Täällä Norjassa on todella siistit nämä vessat levähdyspaikoilla ja muutenkin tää on niinku paljon siistimmin pidetty kuin mitä Suomessa tai Norjassa. Ja onhan niin, että toi Ruotsin läpi kun tultiin, niin se oli tosi vittumaista ajella siellä. Se on metsä, kiiruna, metsä. Mä en muista, ottiko mä kuvaa yhtään sieltä Ruotsin puolelta, mutta jos on ottanut, niin te ootte nähnyt ne ja näillä eteenpäin. No nyt ollaan tultu Skibotniin ja tässä on meidän mökkiä vähän. Ja tää on tämmönen ihan perus mökki, mitä täällä nyt sitten yleensä on. Tää on 650 kruunua. Ja tää on ihan tämmönen yksinkertainen. Ja mikä tässä on kaikkein hauskinta tässä koko hommassa, niin on oikeastaan se, että me ollaan tultu helvettiin. Me ollaan oikeasti tultu helvettiin. Me ollaan tultu karavaani helvettiin. Tää on vittu ihan käsittämätön homma. Tää on saksalaisia ja norjalaisia enemmän vittu kuin Lakisalmi. Mutta ei se mitään, huomenna me jatketaan matkaa ja me tarkoitus on meillä se, että me mennään Kilpisjärvelle, jossa me vietetään nyt sit ainakin 1 ja 2 yötä, tai 1 yö Kilpisjärvelle ja 2 päivää tavallaan siellä, jonka jälkeen me jatketaan matkaa sillä, että me hissun tullaan pois ja ollaan varmaan sitten 1 yö jossain muuallakin. Virpi ei saanut simpukoita, se sitä vähän vitutta tossa noin, mutta ehkä me tehdään matkaa sitten Lofotelle myöhemmin syksyllä, jolloin on vähän revontulia ja valat on tullut sinne valashait ja muut tämmöistä. Katsotaan vielä kerran tätä helvettiä. Tää on vittu jäätävää. Karavaani helvetti ja mä oon täällä. Oh my god. No viime yönä kävi sit semmonen eskäpä, että meidän matkaajan rinsissä, niin mitä rinsissä on? sille kävi sit sillä, että pikkuinen vastatauti tuli. Se siinä sitten vähän kippuili, mutta tää on tähän normin meininkiä, että vatsatauti voi iskeä vähän kelle vaan milloin vaan, mutta that's life. Pissille. Mutta taas matka jatkuu.
perinteisen tapaan. Yksi on ainakin kunnon hotellissa ja nyt ollaan tultu hotelli Ylläsrinteeseen, joka nyt sitten tarjosi meille kohtuuedullisen majoituksen täällä ja päästään vähän lepäämään oleen vähän lataa akkuja ja huomenna taas matka jatkuu jonnekin. Ja ihan semmonen sää on muuttunut sillä, että ei sada enää, mutta perkele pilvistä siellä vielä. Katsotaan miten tässä käy. Hotelli Ylläsrinne, 78 € yö, ei paha. Päivällinen 24 € per henkilö. Vittu jäätävä hinta siitä paskasta, mitä sieltä buffeesta saa. ABC-huoltamolta saat vittu halvemmalla. Parempaa. Ihan paska. Aivan paskaa. Sauna maksas 30 tunti. Vittu mitään rahastusta. Täynnä lapsiperheitä. Mene vittu tavalliseen saunaan ja heittää löylyyn, kun joku isi sanoo, että ei voi kun mun pojan korvat saatana alkaa punottaa, kun menee yli 70 asteen. Tää on täyttä paskaa. Rovaniemen Lidliin ostaa vähän matkaevästä. Mennään Kuusamoon. Päätettiin ihan 1-2 yllättäen, että mennäänkin Kuusamoon. Ja meillä on tämmönen prinsessa täällä näin. Ja on vittu, se vaatii semmoisen prinsessakohtelun, että välillä oikein itteekin ihmetyttää, mutta elämä on helppo. Me ollaan nyt Posiolla. Me ollaan tultu täältä peräposion ja keskiposion kohdalta, että ollaan jossain näillä korvin matkalla tosiaan tuonne Kuusamoon päin. Ja on nää levähdyspaikalla tehdään vähän ruokaa ja täällä nää on vittu ihan karmeita verrattuna Norjaan. Okei, tässä on ihan ok. Tästä vähän näet tonne järvelle. Se on ihan jees juttu. Normaalisti nää on kasvanut ihan täyteen putkaa, et se vittu näe mitään. No täälläkin jätehuolto ei pelaa. Norjassa taas tyhjennetty moneen kertaan jo. Jättäkö mökkiläiset takutkaan jättää, mutta kyllä siellä homma toimii. Tää on ihan tien vierestä. Tää on ainoa tällä pätkällä, kun ollaan tultu Ranualta tänne päin, missä on penkit. Eli päästään oikeasti tekemään näitä juttuja. Ja kyllä tää Suomessa on paljon vielä kehitettävää näissä hommissa ja se on se, että Suomen Lappikin voi vittu, ne panee puljut kiinni ihan kohta puoleen siellä ja saksalaiset ei ole vielä aloittanut turistikautta oikein kunnolla. Että, en mä tiedä, jotenkin tuntuu, että niinku, ei täällä Suomessa, kaikki oli paremmin Norjassa. Saatana mä muutan Norjaa. Vittu. Tultiin Hossaan ja tässä on tää meidän mökki. Pari sänkyä ja sitten tuppakeittiö juttu. Vanha televisio. Meillä täällä on tietysti sitten vessat ja sauna ja tää sauna on tää on ihan vitun pieni. Tää just mahtuu 2 ihmistä tohon noin minikiuas. Ihan sillä jees mökki 65 € yö.
päästä. Matka on nyt takana ja voidaan yhteenvetona todeta, että Suomessa on hyvin paljon kehitettävää ton Lapin matkailunkin suhteen. Me ollaan ihan pihalla se homma kanssa, ainakin kesäaikaa. Talvella toki on nämä laskettelukeskukset, jossa hommat osataan, mutta tää kesä niin on hakemista vielä. Maisemat Norjassa helvetin hienoa. Sää meillä sattui olemaan sellainen, että oli välillä kyllä aika paska, mutta se elämä on. Välillä on hyvät säät, välillä ei ole. Meillä alkumatkasta oli hyvät säät, loppumatkasta huonot. Ja huonot säät seurasi meitä pitkälle. Suomi. Jos olette käynyt Norjassa, kyllä tää Suomenlappi aika pliisu on. Okei, onhan se ihan kiva ja hieno, mutta Norja on ihan vittu eri planeetat, se on ihan huikea. Suosittelen tämmösiä roadtrippejä, nää avartaa aika paljon. Raskasta ajaa, mäkin oon nyt ajanut semmonen 3800 ja vielä semmonen 500 jäljellä suurin piirtein, eli 4000 kilometriä tulee täyteen.